sanon teille kaikille. Ja jos minua huvittaa, lähden merelle tai viidakkoon seikkailemaan. Minä poika roiskin, lammikoissa loiskin, hiukan mottakaa. Tule kohta poiskin, minä poika roiskin, lammikoissa loiskin, hiukan mottakaa. Tulen kohta poiskin. Arvasinhan minä. Taas se Joonas myöhästyy tapaamisestamme. Mauri! Mauri! Mauri, missä sinä olet? Täällä ollaan, Joonas. Tämän puun alla meidän piti tavata. Eikö niin? Minä kun luulin, että tuon pajun. Olet myöhässä. Niin, minä kun nukuin pommiin. No jaa, pidithän sinä kumminkin lupauksesi. Tietysti. Mukava nähdä pitkästä aikaa. Kaikki on niin kaunista. Joka kevät tuntuu, että tänä vuonna tapahtuu varmasti jotain ihanaa. Näin on. Vaikka tuon sama taisit sanoa viime vuonnakin, mikäli oikein muistan. Sanois, mitä suunnitelmia sinulla on? Eipä mitään. Odottelet vain, että jotain jännää tapahtuisi. Niin juuri. Miksi et menisi naimisiin? Mitä? Älä viitsi. Vai muka naimisiin? Minähän olen vielä nuori. Haluan nauttia vapaudesta. Kuuntelepas, Mauri. Kaunis ääni. Mistähän se kuuluu? Tuolta päin. Kukaan se tuon? Kas vaan, etkö tunnekaan? Annahan se on. Anna? Hän on Sievin kaupungin tytöistä. Esittelen sinut. Odota vähän. Hei. Hei, Anna. Maurihan se siinä. Miten voit? Joo, hienostihan minä. Tuolla on minun vanha ystäväni, Joonas Kvaak. Joonas, kaunis nimi. Ja mukava kaveri. Tuleehan, esittelen sinut. Hauska tutustua, Joonas. Hauska tutustua. Minä olen Joonas. Voi, kauniita kukkia. Oikein kauniita. Minä muistin juuri, että minun pitää mennä.
Hei Joonas, mihinkä sinä? Minun pitää mennä, Mauri. Hei vaan, Anna! Hei vaan. Anna. Sinä siellä, pysy siinä paikassa. Anna. Nyt vasemmalle. Vielä enemmän. Noin. Suunnilleen noin. Siinä on hyvä. No hyvä tästä tulee. Anna. Hei, terve! Eikö olekin kaunis päivää? Kai sinä osaat pelata tennistä, ellet osaa, minä voin opettaa. Helposti sen oppii, ei mitään ongelmia. Voin lainata sinulle mailan. Kuules, maistuisiko tee? Mitä sanot? Minusta tenniksen pelulta hauskempaa puuhaa ei olekaan. Etkös lähtisi pelaamaan kanssani? Sun ensi kerran. Toiset unohdin, olet niin ainutlaatuinen. Mun elämäni muuttui, sai merkityksen uuden. Nyt katson uusin silmin tulevaan. Sinun kanssas tämän kaiken jakassa. Onneksi olkoon te kaksi. Suurkiitos. Saisikohan niitä kurkista? Totta kai. Minä nostan. Oho, upeita ja 7. Loistava. Onneksi olkoon, Anna. Kiitos, Mauri. Noin hienoja munia saa harvoin nähdä. Kylläpä sinä nyt kehut. Minä tarkoitan sitä todella upeita. Upeaa. Tämä on tietysti vasta malli. Janne ja Jonne valmistivat sen. Tämä on sikäli mielenkiintoinen, että siitä näkyy rakennusten sijainti maastossa. No. Siellä on kylläkin eräitä järviä ja jokia, jotka meidän on saatava omistukseemme. Ennen kuin työt päästään alkamaan. Ne kuivatetaan, sitten pääsetkin. Sinä töihin, Paavo. Aivan.
Me rakennammekin upeimman huvipuiston, mitä konsaan on nähty. Tokihan sinä tiedät, miten asia on. Vapaa-ajan harrastuksissa se raha liikkuu. Fantastista. Sano minun sanoneen. Huvipuisto on varma raha, Sampo. Upeaa. Hienoa. Loistavaa. Loistavaa. Ei. Mitä nyt? Ihan säikähdin. Sinustahan on tulossa isä. Niin, siksi olen ihan hermona. Minä ymmärrän. Niin hermona, että tuntuu, että voisin ihan revetä. Joonas, Joko nyt? mikä sinun on? Eihän minulla ole mitään, mutta joko ne syntyivät. Eivät vielä. Minä käyn asialla. Vahdi sinä niitä. Minä lähden nyt, hei vaan. Jaa, hei vaan. Ilmoittele. Sinulle ilmoitan ihan ensimmäiseksi. Hei vaan, hei vaan. Hei, miten rumia. Toden totta. Vesilintuja nyt ei voi meikäläisiin verratakaan. Ei ihme, että niiden munatkin ovat noin rumia. Niitä on 7. Mahtavatkohan kaikki kuoriutua? Noin huonon värisistä ei kyllä ikinä synny mitään kunnollista. Tämäkin tässä, katso nyt. Näetkö? Vertaappa tätä meidän muniemme väriin ja muotoon. Mitä vikaa värissä ja muodossa? Jaa, ehkäpä ei kaikissa, mutta etenkin tämä on kyllä kummallisen värinen ja näköinen. Ja tämä kun ei kuulu teille. Muna tänne. Niin se muna katosi. Hei, se on minun munani. Anna se heti takaisin. Mitä täällä on tapahtunut? Täälläkö? Seis, odota. Pois sieltä! Pois sieltä, eikö sana kuulu? Se on minun munani. Anna se pois. Anna pois. Joo. Hei, missä sinä olet? Isi täällä. Siinä. Ai. Eikö sinulla ole silmiä, Tollo? Pitääkö sinun törmäillä tuolla lailla? Kun oli niin kiire. Sinulla on siivet, käytä niitä, lennä jos on kiire. Niinhän se on. En ymmärrä itsekään koko asiaa. Olisin ihan hyvin voinut lentää. Missäs on oltu? Eipä missään. Älä yritä. Tiedän kyllä, että salailet jotakin. Mitä sinä tarkoitat? Kyllä minä tiedän, että Korppikotka varasti munan. On siinä isä. Ei jaksa olla vahdissa 5 minuuttia. Ei edes 5 minuuttia. Anteeksi, mutta kaikki on taas ihan hyvin. Katso. Oh. Nyt se pikku rassukka on varmasti sen pahan Korppikotkan vatsassa. Ei voi olla. Se oli tässä ihan äsken. Katso tuonne. Se on kuoriutunut jo. Hei, odotas. Toi sinua pikkuista, minä vien sinut kotiin. Suurkiitokset, Mauri. Tämä se taitaa ollakin oikea tuhmeliini. On aiheuttanut isälleen harmaita hiuksia jo ennen syntymäänsä. No nyt kotiin. Minun isoisäni se oli aikamoinen veijari pienenä. Ihan kuin tämä sinun vekarasi tuntuu olevan. Hänen nimensä oli Alfred. Alfred.
Joko sinä olet päättänyt nimestä? En vielä. Anna pojalle nimeksi Alfred. Alfred Quack. Hyvä nimi. Minun isoisäni toinen nimi oli Jodokus. Jodokus, eikö se tarkoita tuhmeliinia? Joo. Hyvä. Pojasta tulee siis Alfred Jodokus Quack. Alfred Jodokus Quack. Kaunis nimi. Koskahan nuo Alfredin veljet ja sisaret alkavat kuoriutua? Millä hetkellä hyvänsä? Kuulepas, Alfred. Sinä olet perheen vanhin poika. Sinun täytyy pitää hyvää huolta sisaruksistasi. Ymmärrätkö? Hei, nyt ne kuoriutuvat. Niin, ihan kiltisti nyt. En minä ehdi ruokkia kaikkia yhtä aikaa. Sillä lailla. Äiti antaa. Nyt minä sen nappaan. Se ei tunne minua vielä. Ei huomaa minua ollenkaan, hölmö. Pistänpä sen poskeeni nyt, kun on tilaisuus. Jää! Ja painakin mieleesi, että et tule enää tänne norkoilemaan. Noin kotona ollaan taas, Alfred. Oppita. On siinä meillä tuhmeliini. Oikein aito Jodokus. Muistakin, Alfred, enää ei karkailla. Nyt pysyt kiltisti täällä. Koti on turvallisin paikka. Mitä ihmettä? Mitä tämä on? Anna! Joonas! Joonas! Saanen pyytää siirtymään, hyvä rouva. Uskoakseni suuri huvipuisto rakennetaan juuri tähän. Aivan. Erinomaista. Todella loistavaa. Mitä tuhannen tulimaista te aiotte tehdä täällä? Täällä on minun ja vaimoni ja lasteni koti. Anteeksi, kuinka? Millä oikeudella te teette tämän? Suokaa anteeksi, kuuluu hiukan huonosti, mutta meillä on laillinen oikeus kaikkiin toimimme. Hetkinen, tämä on naurettavaa. Teillä ei ole oikeutta tuhota onneamme. On törkeää tulla tuhoamaan toisten ihmisten koti. Oikeassa olet, Joonas. Haluaisin kertoa sinulle jotakin. Kuka tuo on? Isoisäni. Miksi halusit näyttää kuva? Tuolla on varmaan vielä rauhallista. Olen jo kauan halunnut lähteä käymään siellä. Kaivos. Eikö lähdettäisi yhdessä? Miksipä ei? Vaikka tänne minä kyllä vielä tunnen kuuluvani.
Nopeastihan te sinne sopeudutte. Päätä jo. No nukutaan nyt kumminkin yön yli. Ties vaikka keksittäisiin huomenna paljon parempi idea. Ai, kamala hirviö. Oho, turhaan pelästyin. Ei mitään hätää. Tuohon ei olekaan oikea hirviö. Oi.